ja Ranskan rannikolle saavumme Nanteen kaupungin sivutse. Siitä jatkaen edelleen Ranskan ilmatilassa Pariisin pohjoispuolitse kohti Belgiaa, missä ovittelemme Brysselin länsipuolitse. Siitä jatkaen edelleen Alankomaiden puolella Amsterdamin eteläpuolitse. Edelleen kohti Tanskan pohjoisosia, Kööpenhaminan pohjoispuolitse ja siitä viimein Ruotsin eteläosien yli Itämerelle ja Helsinkiin. Lentoaikaa on jäljellä vielä tuollaisen 4 tuntia ja 15 minuuttia. Perillä siis olemme yhdessä ajan kello 22 ja 15. Ja Helsingissä myös Pohjolassa, Pohjois-Euroopassa odottelee pilvinen sää ja osittain ilmastonmuustakin. Lämpötila tulee Tuksan puolella tällä hetkellä pari astetta. Toivottavasti ei tule